Terve. Hyvät ihmiset. Minä olen Mr. Jatsua. Kaksisi. Kuitenkin eli taas mun ensimmäisiä videoita mä tuun vlogaamaan hienolla GoPro ykkösellä. Ei ykkönen, vaan siis pelkkä GoPro Hero, tämä ihana ensimmäinen. Minä tulen kuvaamaan. Olen nyt tämmöisellä aika kaukana minun, noin 5 kilometriä kaukana minun kodista. Näytin tänne vlogaamaan. Täällä on hyvää seutua vlogaa tai vlogia tehdä. Mitä mä höpötän? Mä en saa puhua. Kuitenkin tänään tulee raikasta ilmoitusasiaa minun ensimmäisen vlogivideoon, tai itse asiassa ensimmäisen videon minuutti kuvattu. Niin, kuitenkin niin tulen kuvaamaan kaikkea paskaa. No en nyt ihan oikein paskaa tuppaamaan. Hemmetin auto tulee ohi, pitää piti mennä kaverille tossa pelivideoita tehdä ja vähän tutustua heihin enemmän. Ne ovat pelottavia ihmisiä. No ei kuitenkin. 2 minuuttia. Okei, no. Kuitenkin. Tämmönen paska tässä minulla. Nyt tässä ei toimi jarru kun... No, toimii tässä vähän jarru. Se on kiilat kulunut tuolta, niin ihan jarru kiila. No ihan sama, joku jarruhommeli kulunut tuolta. Ja hämmätisti vähän niinku mun denratista. Tai no itse asiassa jos totta puhutaan, mulla on temmi tulossa tässä. Lasketaan alas, tässä on hauska laskea. Ui! Onko kiva katsoa, minä? Ai saakeli tää, mutta on mennään lujaa menoa. Pitäis ottaa mukaan. Turpämpää pitää ottaa mukaan. Hetkinen, miksi mulla on näyttää teille vähän juttuja? Joo, kuitenkin. Minulla on olla kyrppä. Mun pitäisi siis ihan tietoisuutena, niin jos mä pysähdin. Ihan tietoisuutena niin sanoa, että minä Minecraft ja Pleikka 3 tulee, koska kone on paskana. Ja toiseen koneeseen minulla ei ole rahaa yhtään, ei edes semmoiseen 150 halppiskoneeseen, joka ei pyöritä edes omaa äitiään. No ei. Kuitenkin voita 3 minuuttia kuvattu. Mä odotan käyttää sitä jonkun 5 minuutin. Mä odotan puhua nyt kaikki mitä tästä tulee. Okei. Eli minä oikea nimeäni ensin ai saakka. Eli toisin sanoen asua tuolla päin kaverani. Ja oikea niin joo, mitä mä höpätän? Mä vaan heti puheen. Oikea nimeäni en tule kertomaan muutamassa videossa. Mutta täällä on hauska. Onks tää ampia? Jättäkää jouseen. Kattokaa mistä tässä. Se kuinka mä nousen. Tänään mä oon kierrein, nää on ihan täysillä siis kierreissä, että mä... Ei saatana. No niin. Mä vettä mennä nyt pimputtaa tonne, ne sanoi, kyselin, että pääsikin heille vähän käymään. Ja tuolla pari kaveria ja sen Hai. Niin, mä vlogailen tämmöisessä paikassa. Vlogailen tämmöisessä paikassa siksi, että mut häädittiin kotoa just äsken. Mä sanoin, että mä lähden kaverille. Mä ei pääse sitten mä kysyin kaverilta, pääsenkö mä niin. Pääsen aika vähän pelailemaan. Kattelee denratia ja niitten omaa denratia ja Nintzenin paskamantia Kiinanin. Nintzenin Kiinanin mantia. Kuitenkin. Auto tulee kanssa. Voitais mennä tuonne ylös siellä. Tuolla ylhäällä olla tosi hyvä vlogata.
Niin, mulla on vähän tässä kaiken näköistä tulee olleen ja pelivideoita tulee, vlogeja tulee. Ankotaan tehdä ainakin kerran kuukaudessa tulisi yksi semmonen vlogi. Mä en tiedä, teekö mä sitten ihan suoraan toista kanavaa, ihan vlogikanavaan teen. En toki ja helvetti sekin. Juu. Tää on kaiken näköistä. Asun. Moni ei varmaan tiedä. Lahteen päin kun mennään, niin Padesjoella. Tullaan täältä Jämsästä poispäin Kuhmoisten niin. Kuhmoisten sitten saata... Ai saakeli kun rakastan kovaa. Kuhmoisten sanoo tässä. Niin. Mä siis kuvailen GoProlla. Mä oon tilannut mikin. Äänenvakauttimen. Mä en tiedä mikä se on. Mä oon katsoa tosi paljon muita YouTubettajia. Mä ajattelin, että mä oon itekin nyt tehdä. En niitä lakkoa. Mä en halunnut kertoa tuota. Fuck. Täällä on hampparin pesä. Eipäs mennytkään sinne. Nostetaan tänne. Saatana. Helmetin pyörä. Mä toin siis kuvaan muutama kaverin kanssa. Vähän mopovideoita sekoilua. Pääsette tutustumaan meikäläisen elämään tähän. Aivan hemmetisti tullatte pääsemään se näkemään elämääni. Vaan enemmän näitä vlogimiehiä kuin pelimiehiä. Juu, mä olin tossa pari viikkoa päivää. Mä en muista koska se nyt oli. Olin tuolla Tampereen festareilla. Siellä oli ihan vituisesti mennä väkeä. Sitten se oli semmonen pelitori. Kävin siellä. Ajattelin, mä ostan nyt ehkä Minecraftin sitä konepleikkarille. Kone on paskana. Se on melkein samanlainen, mutta vähän grafiikat on vähän semmosia vähän vaaleampia ja kaikkea muuta. Paskaa, takkaa. Niin, mä en nyt sitten oo tässä mitään ajatellut silleen tehdä. Eli linja-auto. No vittu kun mä en keksinyt yhtään parempaa paikkaa vlogata, mulla vaan tuli yhtäkkiä semmonen innostus. Nyt lähdetään vittu vlogamaan tässä. Haistakaa paska. Ikkuna auki. Juu. Olla kuvailen ja sitten muutakin tulee ja mä unohdin jo mun puheenaiheen. Juu. Puhelin. Näytetään se. Okei, tässä on hieno puhelin. Sony M4 Agua Xperia ja Sony M4X. Sony Xperia M4 Sony Xperia M2 Agua ja XL Moto tarjoaa sen. Minulla mä en tiedä, mä sain ne vaan jotain postaa. Niin, kysely tällä uudellakin kyllä ostaa tämmösen puhelimen, joka on just viime vuonna syntynyt, joka on siis ihan älyttömän paska. Ei logoa yhtään, niin kuin mun kone. Logois 2 minuuttia. Mä tein semmosen rakennuteen. Mä vedin lähes siinä, mä en tiedä, se oli Samsungin kone. 15 tuuman näytöllä. Mulla oli siihen semmonen ohjain mukana. PC-ohjaus, mä pääsin pelailemaan kaikkia PC-pelejä. Se on sitä just GTA-veitä koneella. Mä yhtenä päivänä siis on läppäri oli. Niin. Yhtenä päivänä otin
otin avasin sen läpän siitä, lukituksia ja kaikki. Se avasin se ja lähti irrotti se koko näyttö siitä. Ja piuhat mennyt solmuun, oli ihan mustana päät ja kaikkia. Mä pistin ihan vaan läpällä ajattelin, että en ihan ajattelin, että vittu mä ja ai jaa. Elämä on ihanaa. Juu. Eikäs muuta. Muistakaa tykkäätä. Antakaa vinkkejä mitä mä voisin vielä tehdä. Jos te vittu tykkäisitte. Mä oon ite siis mä oon ollut muiden kanavoilla ihan muutaman kerran, mutta siinä on semmonen paikka homma, että tuo on huonot kuvausvälineet. Mikki tulee. Mullahan tulee niitä juttuja, mutta mä tarvitsin. Mä tiedän. Mulla ei oo semmoista piuhaa, jolla mä saisin näytön kuvattua. Mun täytyy tunkea tää kamera siihen näyttöön kiinni sitten. Niin. Tässä näin. Mä tekee mopovideoita kavereitten kanssa, sekoilua, pilkahdusta elämään. Kaikkea muuta, eli ihan vaan laikatkaa meikäläisen videoista. Mä olen Mr. Jaksuvaa 21. Mr. Jaksuvaa. Ja mä oon ensimmäinen video, niin nyt tykätkää. Mitä se on? Moi moi!